Balik ulit. Toinen ei vastaa, miksi ollaan yhdessä kun tää on tätä paskaa. Eilen mä mietin kädet, jos me mallattais lauluja kahdesta. Oisko aiheena rakkaus vai kuolema? Ja jos värit loppuu kesken, niin ooks valmis jatkaa ne loppuun vielä? Sitä, ne taulut oli kauniita. Sääli ettei niistä tunnu ikin valmiita. Enkä päässyt edes tätä meidän taidettaan. Nyt ne taulut oli kauniita. Jos mä kertoisin, mitä mun mielentää, sun olis vaikea ymmärtää, siis maa värejä. Sinä vastaan minä, meidät on kannattu sotimaan. Voit sä please kertoa, miks me ei virheistä opita? Jos sulla on ollut vaikeeta ja mulla on ollut paineita, ei tää oo kummankaan syy. Siks mä mietin, miks me taistellaan toisimme vastaan. Miks se on niin vaikeeta toista? Et jos me maalattais lauluja kahdesta. Oisko aiheena rakkaus vai kuolema? Ja jos värit loppuu kesken, niin ooks valmis? Okei, Rooma, se kokos! Tanssiko vähän? Ne taulut oli kauniita. Sääli ettei niistä tullu ikin valmiita. Eikä päässyt edes tästä heidän taidettaan. Mut ne taulut oli kauniita. Miksi sä maalaat kiltaa seiniin? Minun onko todellisiin? Vois väipää kiinnostaa leikkis, voitais olla yhdessä vaan onnellisiin. Miksi sä haluat tää tästä on vaikea sulla suhteeseen energiisiin? Tää kaikki mun mistä on miksi? Tuo tuntuu tavoitteeseen ennen mä sieltä kuulin. En mä voinut jäädä sua, mulla on uravalli. Ja mun mielestäni sä oot aina kuva kauniin. Rikoisusta nautin. Ne taulut oli kauniita. Sääli ettei niistä tullu ikin valmiita. Eikä päässyt edes tätä meidän taidettaan. Mut ne taulut oli kauniita. Ne taulut oli kauniita. Sääli ettei niistä tullu ikin valmiita. Eikä päässyt edes tätä meidän taidettaan. Mut ne taulut oli kauniita. Ajattelin taistellaan toisille vastaan. Toinen ei kuuntele, toinen ei vastaa. Nyt ollaan yhdessä, tää on tätä paskaa. Enkä mietitään. Totta huikea yleisö. Iso kiitos Rauma kaikille teille. Koulutaan vielä vähän, niitä ei vielä loppuun. Saadaan kädet liikkuu tähän tahtiin. Kauniita, sääli ettei niistä tullu ikin. Sieltä takaa asti kädet liikkuu. Just noin. Sit lauletaan. Ne taulut oli kauniita. Sääli ettei niistä tullu ikin. Just noin Rouma. On viiden viimeinen kerta, tää on Tinkin viimeinen kerta. Kun tää biitti loppaa, siivus kesken, kataa pompitaan. Ne taulut oli kauniita. Sääli ettei niistä tullu ikin valmiita. Eikä päässyt edes tästä meidän taidettaan. Mut ne taulut oli kauniita. Iso kiitos Rouma! Hei, otetaan nopea. Hei, joo, kiitos. Hei, antakaa vielä lautahuuko! Kiitos. Hei, muutama juttu. Tosiaan, kuinka monella on puhelin mukana? Nostakaa puhelin ilman tälle.
Kaivakaa se sieltä taskusta. Mana aika. Ei sieltä takana kas! Älkää yrittäkö nivistä. Siellä kas, ihan takat puhelimet ylös. Hyvä. Ei riitä, ei tehdäänkö tästä yhtä kiva kuin silloin, ha? Mahtavaa. Ottiko se meidän kukkosen? Siinä kavereilla. Ei mut joo, hei! Puolelta eli 7:30. Homma jatkuu täällä lavalla. Lavalle astelee. Ahti. Äiti, jos tulee mennään tänne päivänä.